No niin, hei. Olen Matti Henttunen Rovaniemeltä. Toimin ravintola-alalla, jossa perheeni on saanut elannon ja leivän jo 28 vuoden aikana. Perheemme lisäksi tuona aikana ravintolamme ovat olleet pitkästi yli 100 nuoren ensikosketus työelämään. Haluan teille kertoa meitä kaikkia koskettavaa asiaa, nimittäin valmistelun loppusuoralla olevaa alkoholilain kokonaisuudistuksen vaikutuksesta ravintola-alalle ja koko Suomelle. Haluan korostaa, että Suomessa ravintoloissa tapahtuvan alkoholikulutuksen osuus on enää vain 9% kokonaiskulutuksesta. Eurooppalaisen anniskelukulutuksen osuus on noin 30% kokonaiskulutuksesta ja Englannissa yli 40% alkoholista kulutetaan pubeissa, ravintoloissa ja yökerhoissa. Suomessa alkoholilain kokonaiskulutuksesta yli 90% on kontrolloimatonta, valvomatonta, kotona ottamista sekä villinä rehottavaa Viron viinarallia. Paljon keskustelussa puhutut alkoholilain sosiaaliset ja terveydelliset haittavaikutukset tulevat tästä kontrolloimattomasta alkoholilain kulutuksesta, eivätkä suinkaan ravintola-alan tuomana, vaikka eräät johtavat poliitikot perusteettomasti ja virheellisesti näin väittävätkin. Olen ollut yhteydessä valtioneuvostoon eli maan hallitukseen sekä eduskunnan kansanedustajimme asiasta. Asiapohjaisen selostuksen anniskelualan ja yrittäjyyden näkökulmasta olen toimittanut heille kesäkuussa 2012 sekä syyskuussa 2013. Asiakirjoissa, jotka löytyvät myös kotisivuiltani, olen vahvasti tuonut kentän näkemyksen asioiden tilasta ja mitenkä niiden pitäisi olla. Olen siis tavannut asian tiimoilta ministereitä, kansanedustajia sekä käynyt eri keskustelufoorumeissa kuuntelemassa niin sanottujen päättäjien kannanottoja tässä meitä kaikkia koskettavassa asiassa. Yhteenvetona käymistäni keskustelusta sekä sosiaali- ja terveysministeriön pienen virkamiesryhmän alkoholilain uudistuksen nykytilasta olen enemmän kuin huolissani ravintola-alan toimintaedellytyksen tulevaisuudesta ja alan työllistämismahdollisuuksista nyt valmistuvan alkoholilain kokonaisuudistuksen jälkeen. Olen vahvasti sitä mieltä, että nyt toteutettavan alkoholilain kokonaisuudistuksen yhteydessä pitää toteuttaa myös alkoholihallinnon kokonaisuudistus. Käytännössä tämä tarkoittaa, että hotelli- ja ravintola-ala on siirrettävä työ- ja elinkeinoministeriön alaisuuteen. Tällöin ravintola-alan toimintaedellytyksiä ja työllistymismahdollisuuksia voitaisiin kehittää toisin kuin tällä hetkellä. Ravintola-elinkeinolla ei tehtäisi vain sosiaalipolitiikkaa ja viranomaispolitiikkaa. Suomessa pitkään samojen virkamiesten johdolla vedetyn ja valmistellun sekä poliittisen enemmistön vetämän alkoholipolitiikan linjan voidaan katsoa epäonnistuneen monissa suhteissa. Nykyinen alkoholihallinto ja sen harjoittama alkoholipolitiikka on epäonnistunut tehtävässään ja sellaisenaan se ei enää palvele tarkoitustaan. Alkoholihallinto on tehnyt asiassa ainoastaan sosiaali- ja viranomaispolitiikkaa elinkeinopolitiikan ja työllisyyspolitiikan sijaan. Kyseinen hallintotoiminta ja lupaviranomaistoiminta anniskeluasioissa on vääristynyt, kun sillä ei ole velvollisuutta edistää anniskelualaa ja sen toiminta- ja työllistämisedellytyksiä. Harjoitetun alkoholipolitiikan johdosta ravintola-alalla tunnetaan huolta ja epävarmuutta tulevasta. Ravintola-alalla voidaan tämän johdosta kirjaimellisesti pahoin. Alkoholihallinto on noudattanut alkoholipoliittista kontrolliperusteista linjaa, vaikka sen ympäristö on selvästi muuttunut. Toteutetulla kontrollipolitiikalla on haettu ratkaisuja, jotka ovat johtaneet vääristyneeseen alkoholin käyttöön. Vallitseva alkoholipolitiikka suosii virheellisesti kontrolloimatonta kotona ottamista sekä villinä rehottavaa Viron viinarallia valtavine viinalasteineen. Paljon puhutut sosiaaliset ja terveydelliset haittavaikutukset tulevat juuri tästä kontrolloimattomasta alkoholin kuluttamisesta, jonka osuus on yli 90% alkoholin kokonaiskulutuksesta. Ravintola-alan osuus kokonaiskulutuksesta on vaivaiset 9% ja sen osuus on pienentynyt noin prosentin vuodessa. Ravintola-ala, jossa alkoholin kuluttaminen on kontrolloitua, valvottua, verovaroja valtiolle tuottavaa sekä erittäin työllistävää, on perustetta syyllistetty kaikesta mahdollisesta. Alkoholipolitiikan poliittinen ohjaus ei ole onnistunut. Tosiasioita ei ole tunnistettu tai luettu oikealla tavalla. Elinkeino on menettänyt mahdollisuuksiaan työllistää. Viranomaistoiminta on pyrkinyt lupa- ja muilla toimillaan korjaamaan havaittuja epäkohtia siinä onnistumatta.
Virkamiesjohtajana alkoholipolitiikka on ratkonut yksittäisiä ongelmia aina vain samoilla keinoilla kuin aiemmin, siinä kuitenkaan onnistumatta. On pöyristyttävää havaita, että eräät johtavat poliitikot ja viranhaltijat puolustavat tätä virheellistä harjoitettua alkoholipolitiikkaa, jonka sosiaaliset ja terveydelliset haittavaikutukset kasaantuvat ja tulevat näin meidän veronmaksajien kustannettavaksi. Tästä toteutusta virheellisestä alkoholipolitiikasta on seurauksena ollut myös kotiväkivallan raju kasvu ja valvotun alkoholielinkeinotoiminnan suunnittelun ja kannattavuuden vaikeutuminen viranomaistoiminnalla. Alan toimintaedellytyksiä sekä työllistämismahdollisuuksia on perusteetta toistuvasti heikennetty kyseisellä virheellisellä viranomaistoiminnalla. Alkoholilain valmistelusta vastaavien pienen virkamiesryhmän näkemys jatkoaikaravintoloiden anniskelujen leikkaamisesta on täysin käsittämätön ja perusteeton vaatimus, jota meidän ja teidän päättäjien ei missään nimessä tule toteuttaa. Suomella ei enää kerta kaikkiaan ole varaa poliittisiin virheellisiin ratkaisuihin. Harjoitettu virheellinen ja epäonnistunut anniskelua syrjivä anniskelupolitiikka on tullut tiensä päähän. Anniskelualueella, jossa alkoholin kuluttaminen on valvottua, kontrolloitua, verovaroja valtion kassaan tuottavaa sekä erittäin työllistävää. Alkoholihallinnon ja viranomaistoiminnan pitää olla anniskelualan toimintaedellytyksiä ja sen työllistymismahdollisuuksia tukevaa. Mielestäni alkoholin kulutusta pitää poliittisella päätöksenteolla ja viranomaistoiminnalla sekä verotuksellisesti ja nyt lainsäädännöllisesti pyrkiä kaikin mahdollisin keinoin siirtämään valvomattomasta, kontrolloimattomasta alkoholin kulutuksesta valvottuun ja kontrolloituun kulutukseen, eli kulutusta on siirrettävä kaiken mahdollisin keinoin anniskelun puolelle. Pieni esimerkki ravintola-alan työllistävyysvaikutuksista. Ostaessa keppanakorin kaupasta, niin kyseinen myyntitapahtuma on yksi myyntitapahtuma, se kestää noin 30 sekuntia. Ostaessa kyseisen tuotteen ravintolasta, niin kyseessä on moninkertainen myyntitapahtuma edelliseen verrattuna, josta valtio välillisin ja välittömin verotuksellisen menetelmin saa aina omansa, jolla tätä hallintoa ja yhteiskuntaa pyöritetään. Tämä pieni esimerkki kertoo paljon ravintola-alan työllisyysvaikutuksesta ja työllistämismahdollisuuksista. Toinen pieni esimerkki ravintolan toimivuudesta valtion verotulojen kartuttajana. Ostaessa yhden pullon keskikaljaa kaupasta ja verrattuna, kun ostat kyseisen keskikaliapullon ravintolasta, niin valtiolle kertyvä vero tästä myyntitapahtumasta on 5-6-kertainen. Tämäkin pieni esimerkki kertoo paljon. Myös raha-automaattiyhdistyksen valtiolle ravintolatoimista kertyvät tuotot ovat mittavat. Ravintola-alaa vaivaava raskas hallinnollinen taakka. Nykyinen ravintola-alalla vallitseva erittäin raskas hallinnollinen taakka ja elinkeinon harjoittamisen säätelevin kirjava asetusten ja säännösten viidakko hidastaa alan kehittämistä. Voin kiteyttää asian siten, että mikään ei ole ravintola-alalle niin varmaa kuin epävarmuus tulevasta. Alan yritystoiminnan suunnitelmallinen kehittäminen ja investoiminen epävarmuuteen on täysin mahdotonta. Ravintola-alalla yrittämisen riskeistä suurin on vallitseva viranomaisriski, kun et koskaan tiedä, saatko ensi vuonna edes olla olemassa. Käytännön esimerkki työllistymisen vaikeuksista ravintola-alalla. Palkkasimme ravintolaamme ravintolakoulusta esimieslinjalla kouluttautuvan henkilön vuosia sitten. Kysymys kuuluu, miten alkoholihallinto ja valtiovalta palkitsi meidät, kun palkkasimme nuoren ja tarjosimme hänelle työllistäytymismahdollisuuden. Kävimme asiassa 3 vuotta oikeutta syytettynä alkoholilain rikkomuksesta. Hallinto-oikeus tuomitsi meidät rikkomuksesta sanktioihin, kun työllistimme nuoren. Kyseisellä henkilöllä ei ollut 2 vuoden kokemusta alalta. Kokemusta, jonka alkoholihallinto hyväksyi, oli muistaakseni vuosia 9 kuukautta. Kyseisestä asiasta käytiin kuitenkin vuosien oikeusprosessi tästä järjettömästä ja turhasta asiasta. Mutta viranomainenhan työllisti asialla jälleen itsensä samoin kuin oikeuslaitoskin. Lupaviranomaisbyrokratiasta. Ravintola-alaa pitää hakea jatkuvasti alkoholilupaviranomaiselta erinäisiä lupia toimijakseen. Jatkoaikaravintolat hakevat jatkoaikalupia toistuvasti ja ne myönnetään vuodeksi, 2 enintään, jos myönnetään. Aina tässä raskaassa ja pitkässä hakuprosessissa on kyse ravintolalle elintärkeästä toimintaedellytyksestä ja työllistämismahdollisuuksista.
Muun muassa tästä johtuen kaikenlainen yritystoiminnan välttämätön pitkäjännitteinen toiminnan suunnittelu ja investoiminen on ollut käytännössä jo pitkään mahdotonta. Osa päättäjistä kysyy, että miksi ravintoloiden täytyy olla auki niin myöhään. Juuri nuo päättäjät ovat olleet avainasemassa, kun ravintoloiden toimintaedellytyksiä alettiin heikentää, muun muassa parantamalla alkoholin saantia kaikilta muualta paitsi ravintoloista. Hännän huippuna täysin vapaa Virosta alkoholin hamstraaminen. Sen lisäksi, että menetämme satojen miljoonien verotulot Viroon, saamme yhä kasvavien haittojen kustannukset meidän veronmaksajimme kannettavaksi. Jatkoaikaravintolat ovat lainsäädännöllä ja viranomaistoiminnalla perustetta ajettu erittäin ahtaalle. Toiminta-ajatus ja liikeidea on pakotettu ilta- ja yötoimintaan. Jatkoaikaravintola, joka on auki 4,5 tuntia, niin pitääkö aukioloaikaa vieläkin lyhentää? Kysyn. On pöyristyttävää, että vähäisenkin aukioloaikoja ja toimintaedellytyksiä ollaan esittämässä leikattavaksi. Vai esitetäänkö leikkauksia vain leikkaamisen innosta seurauksesta välittämättä? Alkoholihallinto ehdottaa nyt lakiuudistuksen linjauksissaan ja ehdotuksissaan perusteetta jatkoaikojen lyhentämisessä jatkoaikaravintoloilta tunnilta. Juuri nyt ravintolalla kaipaa kaikkein vähiten uusia rajoituksia ja elintärkeiden toimintaedellytysten heikentämisiä. Tällä alkoholihallinnon täsmäiskulla heikennetään huomattavasti alan toimintaedellytyksiä sekä työllistämismahdollisuuksia. Kyse on välittömästi alan tuhansista työpaikoista, työntekijöiden perheiden hyvinvoinnista ja leivästä sekä ravintola-alan yhteistyökumppanien toimeentulosta. Elävän musiikin esittäjät katsovat jopa 15 000 muusikon leivänsaannin vaarantuvan kyseisellä toiminnalla. Taksitoiminnan taholta on myös esitetty vastaavanlaisia huolenaiheita. Yöruokalat, grillit, kaikki kärsivät tästä. Nämä kielteiset vaikutukset koskettavat laajaa väestöä. Myös matkailuelinkeinolle, kuten Lapin matkailulle, uudistus tietää vain tekemällä tehtyjä huonoja aikoja. Tämä alkoholihallinnon täsmäisku on monelle jatkoaikaravintolalle, heidän työntekijöilleen, ravintola-alan yhteistyökumppaneille sekä matkailuelinkeinolle suoranainen kuolinisku, jonka kerrannaisvaikutuksista voidaan vain arvailla. Jatkoaikaravintola, jonka toiminta-ajatus ja liikeidea perustuu puhtaasti ilta- ja yötoiminnalle, menettää näin täydellisesti toimintaedellytyksen selvitä lukuisista velvoitteistaan. Tällainen poliittinen päätöksenteko ja viranomaistoiminta ei missään nimessä ole hyväksyttävää, eikä se auta Suomen kansantaloutta nousuun. Vaikutukset ovat juuri päinvastaiset. Jatkoaika-asiassa alkoholihallinto ja lupaviranomainen rikkoo mielestäni tietoisesti ja selkeästi Suomen perustuslakia. Elinkeinon harjoittamista rajoitetaan ja säännellään lakia alemman asteen säännöksillä Suomen perustuslain 106 ja 107 pykälien vastaisesti. Asia tiedostetaan, mutta asialle ei tehdä mitään. Jatkoaikaravintoloissa jatkoaikana kulutetun alkoholin määrä on vaivaiset 0,4% kokonaiskulutuksesta, joka tarkoittaa samaa kuin alkot suljettaisiin 2 minuuttia aikaisemmin. Jatkoaika-asialla ei siis ole mitään tekemistä kokonaiskulutuksen kanssa. Ongelmatilanteet valvotussa jatkoaikaravintoloissa ovat käytännössä minimaaliset. Jokainen vastuuntuntoinen ravintolayrittäjä tietää tämän. Eräät johtavat poliitikot ja virkamiehet perustelevat jatkoaikaravintoloiden anniskelua ja lyhentämistä tunnilla vedoten ongelmatilanteisiin jatkoaikatunneilla. Lapin Kansassa 24. tammikuuta 2013 poliisipäällikkö Martti Kallion toteamus asiaan. Viinan juonnin siirtyminen entistä enemmän sisälle yksityistiloihin lisää kotihälytysten määrää, lisää pahoinpitelyitä, lisää perheväkivaltaa. Mielestäni poliisipäällikkö Kallion lausunto on vastaus ravintoloiden jatkoaika-asiaan, joka pitää huomioida myös lainvalmistelussa. Eräät kansanedustajat Ilta-Sanomissa jokunen aika sitten kertoi, että kyseisellä säätelyllä on vahva poliittinen tuki. Mielestäni tällaiset kannanotot ovat edes vastuuttomia aikana, jona elämme, jossa kaikki yhteiskunnan mittarit osoittavat alaspäin, jossa toimivia verovaroja tuottavia ja työllistäviä yrityksiä kaatuu ja kaajetaan. Aikana, jossa yhteiskunnan julkisen talouden tällaisen alkoholihallinnon osuus kaikesta bruttokansantuotteesta on 58%,
joka on maailman suurin suhteutettuna Suomen väkilukuun. Aikana, jossa Suomi velkaatuu 16 000 euroa joka minuutti, tätä kestävyysvajetta paikataan muun muassa virheellisellä alkoholipolitiikalla, jonka seuraukset ovat kohtalokkaat niin ravintola-alalle kuin koko Suomelle. Valtakunnan uutisissa 31. tammikuuta pääministeri Jyrki Katainen kertoi, että Suomen talouden tilanne on entisestään synkistynyt. Talouden näkymät ovat paljon synkemmät kuin on osattu ymmärtää. Nämä faktat tiedoista ja anniskelualan toimintaedellytysten toistuva alasajaminen on pöyristyttävää ja jopa tuomittavaa. Siteeraan elinkeinoelämän Leena Mörttistä, joka toi ajatuksiaan esille kasvufoorumissa Jyväskylässä elokuussa 2012. Hän sanoi osuvasti, meillä ei kerta kaikkiaan ole varaa enää poliittisiin virheratkaisuihin. Annetaan yrittäjien yrittää ja tehdä sitä, missä ne ovat hyviä. Luoda alueelleen hyvinvointia, valtion kassaan verovaroja ja ennen kaikkea niitä uusia työpaikkoja. Huomioitavaa on se, että uusia työpaikkoja valtiovalta ja julkinen talous ei pysty enää tuottamaan. Ainoastaan elinkeinoelämä ja yrittäjyys voi nostaa Suomen tästä ahdingosta. Päätöksenteossa pitää ottaa huomioon myös yritysvaikutusten arviointi. Kyseinen malli toimii jo kuntapuolella, jossa arvioidaan päätöksen vaikutukset myös elinkeinoelämän ja työllisyyden näkökulmasta. Tämäkin pitää huomioida lainvalmistelussa, jossa toimenpiteet pitää olla oikeansuuntaisia. Loppuyhteenvetona toteaisin, että ravintola-alan toimintaedellytyksiä ja työllisyysmahdollisuuksia ei missään nimessä saa heikentää entisestään. Aikojen lyhentämisestä ja ravintola-alan toimintaedellytyksen heikentämisestä puhuminenkin on täysin edesvastuutonta. Ravintola-alalla eikä Suomella ole kertakaikkiaan varaa enää virheellisiin poliittisiin päätöksiin. 28 vuoden ravintola-alan kokemuksella tiedän ja uskon tarkalleen, mistä teille nytten kerroin. Tosiasioiden tunnustaminen on viisauden alku, ovat eräät viisaat aikoinaan kertoneet. Taivas meitä varjelee virheelliseltä päätöksenteolta. Lisää aiheesta löydät kotisivultani www.mattienttunen.fi.